Puolan popmaailmassa Niemen on yksin sekä taidossa että kansansuosiossa. Hänestä toivotaan ja odotetaan ensimmäistä idästä noussutta musiikin tähteä halutuille läntisille markkinoille. Toive ei ole millään tavoin perusteeton. Niemen aloitti tavanomaisen kitarakokoonpanon kanssa 60-luvun alussa, lauloi Elvistä ja Bossanovaa, hankki nimeä hiljakseen. Hän sävelsi myös, ja ensimmäisistä sävellyksistä pari päätyy myös Marlene Dietrichin ohjelmistoon. Beatlesien tulo merkitsi muutosta Niemenille niin kuin tuhansille muille. Samoin hän löysi soulin kuninkaan Otis Reddingin, joka on yhä suuri esikuva. Näiltä pohjilta syntyi nykyinen Niemen salaperäiseksi sanottu. Hän kokosi ympärilleen maansa jatsin kärkimiehiä ja sävelsi keskiaikaisia runoja. Hän käväisi Italiassakin, kokosi suosiota ja pääsi listoille. Tällä hetkellä Niemen edustaa hyvin omaperäistä eurooppalaista popin linjaa. Hänen yhtyensä jokainen jäsen nousee taidossa melkein johtajansa rinnalle. Heidän musiikkinsa osaa yllättämisen taidon, ja jos sen osaa, on mies todella toista maata. Thank you.